Mä opiskelin Tampereen ammattikorkeakoulussa, kun mä lähdin opiskelijavaihtoon Lontooseen Guildhall School of Music and Drama. Mä lähdin sinne, koska Lontoo oli mulle tosi tuttu kaupunki, mutta mä halusin nähdä, minkälaista siellä on opiskella musiikkia. Ja se oli mulle tosi tärkeä kokemus, koska pääsin opiskelemaan isossa koulussa. Siellä oli paljon opiskelijoita ja paljon pasunisteja, joiden kanssa opiskella. Meitä oli yhteensä joku 15 ja sain soittaa monipuolista musiikkia erilaisissa kokoonpanoissa ja tärkeintä mulle oli oppia kanssaopiskelijoilta keskustelemalla heidän kanssaan musiikista ja soittotekniikasta. Niin siitä mä opin kaikista eniten. Se oli mulle tosi tärkeä kokemus ja sen takia mä opiskelen myös nyt maisteriopintoja siellä Lontoossa. Halusin sinne takaisin opiskelemaan, koska se Erasmus-vaihto oli mulle niin merkittävä. Mä hain tänne Erasmus-orkesteriin, koska mä halusin päästä soittamaan ihmisten kanssa, jotka on kokenut samanlaisen kokemuksen, eli opiskellut ulkomailla. Ja täällä on tosi rento ilmapiiri ja on ollut mukavaa, kun pääsee tutustumaan ja keskustelemaan ihmisten kanssa eri maista ja eri kulttuureista. Ja harjoitusten välillä ollaan päästy katsomaan myös nähtävyyksiä, niin on ollut tosi kiva kokemus kokonaisuudessaan.